ikkuna auki. No hyvää iltaa. Iltaa. Mihinkäs sitä ollaan tähän aikaan yöstä matkalla? Onko reitti selvä? Ei vittu kuulu sulle. Niin ja mikä... Ihan tässä nyt ajellaan vaan naisten perässä. Niin varmaan katsoisi. No anna nyt sitä lappua. Ole hyvä! Kuponki. Näyttäis olevan kunnossa joo. Ja sit ottaisin vielä pitkän puhalluksen tohon noin. Jossa joo, eikä se... Tyttöryy! Kuule sinä! Siis harvinaisen tympä poliisi. Kuule, pidäpä pienempää. Morjes! Jumalauta. Perkele, poliisi jäi toiseksi nyt. Oli muuten aika hemasevan näköinen poliisi, tiedätkö? Vittu välistä vedit. Juma. Näin. Sinä meinasit vetää välistä. Flirttailit sille poliisille, saatana siinä. No niin, mennäänpäs nyt. Tonne huotsikalle on päätty. Mä menin kuule päin helvettiä nyt kuule. Ei. Missä me vaihdetaan muuten autoa saadaan? No, mennään vittu. Soitan nyt sille kaverille. No, mennään. Me vedetään tähän sivuun nyt. Ei näin vittu vedä mitä sivuun. Anna mennä vaan. Vittu soita, soita sille, että mihin meidän pitää mennä. Mennään nyt. Soita sille. No moro. Tätä meilas täs setti kyydessä. Niin setti kyydessä. Vittu melkein meni koronan kanssa. Meidän pitäis saa setti vähän niinku jemmaltin, kun varmaan teemme mennä. Missä se asuu? Se on tuota maaseudu. Ei. Mä en tiedä missä me nyt ollaan, mut se, no. Jos on tosiaan mieltä, että se on noin vaihtoehto. Niin, mut sit hommaa meille kunnon auton saatana sitten. Meillä on skoodit perässä, ettei niin. Kauheesti on vaihtia. Ja sitten viinaa ja naisia, muuten lähe. Hommat se... Joo, mä tein. Ja ilmaiset viinat kapakkaan. Elä nyt huuri. Joo. Vittu sä oot niin kiltti. Vittu sä oot niin kiltti tää. Vittu tää serkkupojat. Ei ne osaa. Ne ei osaa vittu sanoa. Täällä sen Mersu lainaa, niin sitten ehkä. No ei se vittu musta. Hei, mulla ei penniikään kiinni tässä hommassa. Mulla on! Ihan mulla vittu peks. Vaikka lähtee kävelee saman tien. Mulla ei penniikään kiinni. Ei kuule kiinni. Ja ilmanen baarireissu. Mä ilman lähden. No, nyt vittu toi. Vapaa ilta nyt. Se on tuolla kännissä taas, kun se ajelee tuossa. Mitä nössiä nää jätkät nykypäätään? Se lehti siinä vielä kenellä. Joo mä tiedän, ei mä rupea sun supojat mitään lehtiin palaa. Jos olet lainannut sille jotain lehtiä, niin sä tulit kyllä hakemaan. Mä rupeen sun... Joo, mutta en mä rupeen sun kanssa... Ei, en mä rupeen mitään lehtiä hakemaan. Hae ne jallus vittu ihan itte. Me ollaan niinku ihan tarpeen kusen sun velipoikas touhujes kanssa. En mä rupeen mitään lehtiä hakemaan. Niin. Joo, ihan niin. Ihansa. Joo. Mä mennään sun tserpaleen pienetään lasten. Hei, mennään niin, jallus, joo. Nyt ei kuule, nyt. Katkasi se vitun puhelu. Hei, liikennöpön jälkeen toi huotsikko. Niin voidaanko sait kusella siinä? Mulla on ihan mieltä kusella. Jätkäkin tuossa välillä ajaa vittumainen juurissa. Ei ku, mun pitäis käydä kusella ihan oikeesti tosta. Mihin suuntaan tästä? Mä tiedän, vaan vasemmalle. Mut pitäis käydä kusella tosta. Nyt oikeesti kuppeli on. Ei kannata muuten hirveesti enää törttöillä täällä. Vittu, me ollaan kytät kohta perässä. Ei. Ja ollu jo. Joo, on. Vittu Lexus no, niin. Kyllä. Just ei, näin, saatana! Ei tarvitse törttöillä ja... Niin. Samoin tien. Mä tarkoitin sitä, että vittu, kun me tultiin tänne, niin me vaan pysy siihen kotiin kylällä saatana. Niin, paitsi sä oot siellä haettu syödä. Mä lähtsit siellä siinä kannassa. Voisit pitää se sitä asiat kukkiin. Joku ajoi meidän perseeseen. Mä muuten menen väärään sulle, ihan se on ihan tolppaa. Mä tuon metsätien kautta. Ollaan tuolla. Eikö niin metsät sit Jartsalle? Oot vitu monen pussi laittaa, mennä tonne. Hei, mun on pakko käydä, mennä tuon pusikkoon vähän. Mä ajan tuon metsätien tästä seuraavasta oikein. Mä kuvaus
sä ajat, sut kun sä rupeaa huippuaan siihen. Jos ajat kyllä kesken. Oliko se, että yhden votkakulon jälkeen voisin hirveen selvästi ajaa? No et näköjään. Ei pistä tohon. Nyt ohitte jo, mä menin sen. Käy siellä kusella nyt, no, saatan. Niin, sori. Missähän vitussa se on taas siellä kusella? Sori, vittu kun tuli ripuli samalla. No, siis noin pieni mulkkusella ja äijällä ei voi tuo kusi kestää noin saatanan ei, kauan. Ei, ripuli tuli. Äläkä huuda mulle. Ai, paskatko housu? Ei oo sulta ensimmäinen kerta. Pasko sun housu? No niin vittu mennään. Jatkaa muuten paskunut ennenkin housu. Muista... No niin, anna nyt vittu olla. No niin, eikä mennä. Jaksa sun kanssa pelleille. Miss me ollaan? Pusti nauraa meitä. Pistu jäät vittu vilkku päälle. Jatkaa semmonen vitun luu päälle. Etkö pistänyt vilkku päälle? En. Koska... Seuraavasta oikein. Eikö vittu vasemmalle? Mä... Tää oli viimeinen kerta, kun me lähdetään hoitamaan Sun kaveris. Ite halusit tulla käymään tällä päin. Sun kaveris. Itse sun kaveris velipojan keikka. Sun kaveri velipoja. Hei. Se on sun kaveris. No joo, ja sen velipoika. Tässä se veri kunti. Ja meikäläinen ne saa sit tästä jonkun rosentin. Ja jätkä sanoo, että sulle ei muka pennikään liosta tässä touhussa. Minut värkkäsit saatana munjaa myöten tähän touhuun. Sanoit, sä oot 3 kindermunaa. Kuule nuusimune. Nyt kannattais pitää turpas kiinni, jos meinaat, että mä hoidan tän homman loppuun asti. Hei. Nää on tämmösiä saatana. Niin, no, anna. Hei, jos mä hoidan nyt kumminkin tän ajamisen tästä lähtee. Kävisi nyt jäiseen taas. Mikä kiire? Sitten sä oot kattaks ihan sama, saatana. Täällä yökaudet vittu ajellaan. Päästä joskus vapaalle. Tää on... Hei, tää on hoidetaan. Niin tää oli niinku munkaan viimeinen keikka vai? Hoho! Mä oon kuunnellut viimeisen 10 vuotta tätä touhua, niin. Tota tän vaiheessa vuotta. Viimeisen... Tää nyt tos menee väärään suuntaan. Mitä vittua? Missä mä oon vapaa? Sinä oot se kartan lukija. Noniin, sä oot eristynyt. Oikin vasemmalle. Vasemmalle. Sä oot väärä kaistaa, mutta vetät sinne väliin vaan. Kyllä väistää. Väistää. Viisi on kyllä virkun päälle se jeesaa vähän. Vittu tuli lähde toi kuorma. Hei. Pääneekö toi bussis muuten hirveen joo helposti ohi? Pääne se, kun päästään kaasun kohti. On se seuraava vasemmalla. Me päästään sinne kylällä ja sitten... Olo, että me katsotaan vaan sit sopivat kylät. Tai siis on hyvä käyttää sen pakkiin sinne. Ei juotavaakaan enää. Mä nakkasin loput kaljapurkit tuosta ikkunasta poliisi. Sä et edes juo kaljaa. Ei, kun olisi juu kaljoja saatana. Ja mulle ei yhtään juotavaa itse enää. Hei, mä luulen, että me saadaan kyllä. Hoidetaan tää homma nyt loppuun. Hei, sä oot hokenut koko matkan tätä, että me hoidetaan tää homma loppuun. Ja tää on mennyt päin helvettiä sun takia. Muun takia, vittu ite niin. Törmää. Jätkää ite hommannu nää autot saatana. Tossa on, ei älkää nyt vielä. Nyt ruvetaan huudella. Missä olla baari? Nyt ruvetaan huudella. Tähtää, kääntyy. Eikä tää vittu ole mikään. Vittu kääntyy tästä näin. Noin, ohi meni. Ei oo mitään väliä. Mennään, kun sulla 7 tuolla vasemmalla. Jos on niinku oikealla. 1. Mitä nää on näkyy? No mitä minä tiedän? Se on 4. talo. On vaattu kaasu. Mä en rupea täällä enää täällä. 5. talo. 6. Mä varmaan tän puun jälkeen. Hei. Tuo missä on tuo kuorkki? Joo, kuorkin viereen. Just sanoit, että kuorkin viereen jos vedätte, niin se on. Katsotko sä vedät se kuorki sen eteenpäin siitä? En jää jumiin, pidä sun kiinni. Tää kuorkin verran. Tää on passeli. Tää on helvetin hyvä.
peruttaa. Saataan sun vika taas tolantella. Ei osunut. No ei osunut, ei. Ja mun puolella. Vittu pysy siellä omalla puolessa vaan. Kännikalla. Ei osaa. Ja missä me ollaan? Niin. Se vaikuttaa siihen. Juurissa, mut se... Berliinistä ulospäin me ajettiin. Ja haistiin satana pahalle. Meiltä kukaan ei kysellyt, saisko munaa. Koska kaikki tiesi, että se on pahvia. No näin se menee, sitä se biisi. Sain pyöritti Skandinaavien Eurovisuun ja muut. Ei pääse läpi. Mä jäin siinä hiljaa, koska mulla ei oo kovaa. No tolle nois, koska mulla ei oo näkymää. Sano se vaan ääneen, koska mulla ei oo kuulemaa. Kerro. Oh, no, tippu tieltä. Ei kuule kovempaa kuin 50. Tää on näyttö taas sun huoltamia vehkeitä. Ei. Kato, ei. Kaasu on pois, mutta ei kulje. Sun hoitamia keikkoja. Niin, mutta sun on hoitavia vehkeitä. Joo. No niin, väärä suunta. Ei jää enempä potku. Sitten niin. Ei jää enempä potku. Ei kuuli. Noin. No niin, tää tölkikin on väärinpäin. Kato, yritän vittu vetää huikkaa samalla kuin vittu. Tie kapeen. Ja mulla on koko lapulla. Ei kuule lapulla ikinä tätä. Toki menossa. Vai tätä huotsikaa kärtsii kanssa. Ai se ei ole huotsikaa. Ei vittu. 50 video ja mihinkään huotsikaa. Kato. Käydä fiksaa tossa huotsikaa. Kato, tätä kääntyy. Nähnyt. Tää mikä huotsikka, tää on vittu ramppi, saatana. Ei. Vittu, sutakaan vittu mitä happi. Yritin sulle sanoa. Etkä yrittänyt, saatana. Tää on väärä ramppi. Sun piti ajaa suoraan. Piti ajaa suoraan. Niin, just vittu. No niin sitten. Vittu sanoo, että tää on ramppi väärä. No ehkä oikealle voi kääntää. Tuossa vielä samanlaisen ukri. Nyt. Et tuossa menee väärään suuntaan vielä päälle. Eikä mene. Menehän se, kun se on vastaan tulee. Niin, se lähtee jatkaa sitä matkaa eteenpäin, mistä tultiin. Niin, se on jo väärään suuntaan. Eihän mene. No menehän sun tosta kääntää takaisinpäin. Jee! Jos sitä ramppia ylös, niin menee sinun suuntaan, me ei pitkä mennä. No eikä vittu mene. Bussi mennä. Anna me, no niin. Bussi mennä. Eiku se on rekka. No niin kato. Se on muuten jape. Tai en mä tiedä, oliko se jape. Ei oo ollu. Eiks jape ajat tommoista tankkia? Sehän lähti Lapualle ja ajat sit. Lapualle? No vittu, ne menee kotikylälle siihen, niin eikö siinä? Kohti, no niin. Jumiin jäi. Pysytään. Lapuhanen vittu, mä en asu edes Lapulla koskaan. Sieltähän me muuta. Edellinen Lappu nyt. Yhitalalla. On siellä vittu niitä, mä valtasin sinne edellisen huotsikalla useamman. Kato, kylmä on ku Jeesu talviaamun. Pitäis ajaa rekkaa samaan aikaan ja...
ilta öö. Kello on 4, et ihan tiedot vaan. Mitä? Se kello on 4. No. Täysi kuulin sulle aina yhisin taivahan. Voisi laulaa lisää, mutta ei heittänyt potkuun. Täysi kuulin sulle aina. Ei se niin mene. Niin se on se eri biisi. Ensi ketään tuli, no niin. Se on tällä pitkät pois päältä. Mikäs nappula se oli? Se oli toi. No niin. On ne pitkät päällä. Hyvältä näyttää, kun ei ole housuja. Se tuntuu mukavalta, kun ei ole tuntua. Te kaikkea muuta. Älä. Hei, come on. Sä näyttäis, että radio pitäis olla, mut kun... Minkäs teet, kun radiossa ei ole sähköä, niin pitää, voisi mennä käyntä tossa. Miksi sä rupesit lauttaa mua? Tiedätkö, mikä on rekkakuskin esileikki? En tiedä, mutta voisi mennä käyntä tossa. Onks tietä? En mä haluu tietä, mutta kerran vaan. Meis mennä käyntä tossa. Ei, suoraan. Meis mennä käyntä tossa. Voi vittu, mä voisi käyntä tossa. Iiris. Mä voisi mennä käyntä tossa, niin katsotaan nyt se kartta. En oo sinä ämmä, kun tuota haipas hommaa ja... Hommana housussa homma. Panne evät reppuun, kun teko penis peppuun ja tuntuu niin mukavaa. Ajetaanko kuoda tuota tuonne noin? Mikä tämä on? Jumala, menetkö kiertää tuolta asti? Kato, Esfurtista menet... Esfurtin kautta. Hyvästi hukkaa. Kuoda tässä nyt. Tässä pääsee uutta. Mitä uukkarita tehdä, kun mä käytän se kusella jo. Mutta on vessa. Voi vittu, tässä muuten ei ole vessa. No. Vittu, meillä on kohta kuselle tän yksi. Tu löytyy seuraava baari. Mä vetän sinne sut huoriin ja mä lähden ajelemaan yksin. Leipzig. Mhm. Miten kauan me ollaan sieltä? Käydäänkö vetää parit varvit? Miten kauan me ollaan sieltä? En minä tiedä siinä. Kato, ei olla hirveen pitkällä. Ei. Leipzigkiin mennään. Oliko tää muu? Tää oli muu. Muistaa kuivukolle, ettei tuu kukaan kylkeä. Noin. Eikö muu tuonne kuikaa syö kukaan kylkeä? Mä pissin just sanoin sulle, että kato tuo kukaan kylkeä. Mitäs kun ei katso? En näy nopeusmittari vaan mitenkään.